Ja, tota. Perkele, kun nyt on semmonen tilanne, että tuota tämä ilmastonmuutoksen takia, kun pitäisi tuota sähköauto laittaa, ja tietysti kun sehän on saatanan kallis, niin kuin varmasti kaikki tietää, niin se on sitten Kristinamäellä on. Se on sitten tota aika mielessä, tai itse asiassa hän saattaa olla tuolla syksyn puolella, koska hänellä on kello jäänyt kesäaikaan. Se on tota tämmöisellä rahattomalla. Rahattomalla miehellä niin parempi ajella tota vanhalla vehkeellä ja niin. Kun minä, että se on tuo Tesla, se olisi tietysti semmonen kova sana, niin minähän tein semmosen homman, että laitun tuota tämmösen navigaattori tuohon isoon tuommosen näytön, missä on, tässä on kaiken näköistä mukavaa näkyy, ja tätähän voi tökkiä sormella ja tuota, ja täältä löytyy kaiken näköistä. Niin, ja tuota niin. Niin, se kun tuota tämmönenhän se on tietysti tämä peli, ja on täällä kaiken näköisiä hienouksia, tuota musiikkia pystyy ja kuvia kahtelemaan ja niin tuota, niin minä tulin siihen tulokseen, että minulle riittää tämmönen sähköauto Tesla tuota, niin ei kun Kosla tuota, niin tämä kyllä on ihan hyvä, ja tästähän näkyy minne mennään ja kaiken näköistä, ja näyttää paljonko on tuota, perkele, ei tämä onnistunut, no niin joo. Perusversio tästä kulkuvälineestä, niin sehän on tuota näitä Pohjois-Korean vehkeitä. Kaiken näköistä. Asetukset ja liikennettä, hyödyllistä tietoa ja apua lähellä ja poliisia, ja missä poliisi? Poliisilaskeskus, kato, tuosta voidaan katsoa, niin se on siellä, joo. Tämmösiä tuota on, ja tuommosia on maantietoa.